Milo tässä vieressä, Annukka Volotinen. Miten valmistautuminen on nyt sujunut sunnuntaita varten? Periaatteessa hyvin. Pitkän kaavan mukaan koko kesästä lähtee, kesäkuusta lähtee reenannut. Yksi takapakki tuli Nilkan kanssa tuossa muutama viikko sitten, mutta muuten niin piti treenata ja kesäkausi onnistui hyvin, hyvä voimakausi päällä, niin hyviä mielin. Kyllä. Mitä se merkitsee, että tämä ottelu ensi sunnuntai käydään Suomessa oman kotiyleisön edessä? Mitä se merkitsee sinulle? Se on haaste mulle, koska mä oon aina pärjännyt paremmin mitä kauempana ollaan. Eli viime vuonnakin oltiin Kiinassa, niin se oli erittäin onnistunut reissu ja mä ottelin hyvin siellä. Eli se on mulle haaste, mutta mä olen yrittänyt sen ottaa positiivisena asiana ja mä luulen, että se on, siitä saa voimaa. Joo. Se on hyvä. Tosiaan ensi sunnuntaina otellaan se EM-ottelu. Yleisö, joka tulee paikalle, niin minkälaisen Annukan tulee näkemään sunnuntaina ja millä aseen Ranskan mestari Cindy Demarelle tulee kaatumaan? Cindy kaatuu lyönneillä. Elikkä hän ei tykkää, että häntä lyödään ja mä osaan lyödä, niin lyönneillä kaatuu. Ja päättäväinen Annukka nousee kehään. Hyvä, tuomme haluaisin kuulla. Onnea matkaan. Kiitos. Kiitos.